Moro taas Samppa Nation, se on Samppa Jamppa täällä taas ja tänään me tehdään tier listi. Me tehdään Pokemon First Gen Tier List Challenge. Tää ei tää mikään haaste mulle oo, kun mä oon Pokemon ekspertti, mutta tänään me katsotaan mun lempipokemoneja First Gen Pokemoneja. Muistakaa likeä tästä videosta ja subscribetkää tää kanava. Lisää Pokemon-kontenttia tulossa. Muistakaa myös subata, että näette tän 55 000 euron boksin avauksen. Ja eikä siinä vielä kaikki! Lisäkontenttia! Mun Pokemon Collection Review on tulossa YouTubeen! Muistakaa seurata mua Twitterissä, TikTokissa, subatkaa tää kanava, hitatkaa sitä kelloa niin kovaa kuin pystyy, niin voitte liittyä Samppa Jamppa Nation Surfetched Warrioreihin! Ja liittykää mun Discordiin tästä linkistä! Ja muistakaa laittaa ne Samppa Jamppa Gamer-läpskät tilaukseen 599 samppajamppastore.fi. Se on www.samppajamppastore.fi. Eiköhän nyt aleta tekemään tätä tierlistiä. No niin, eli aloitetaan ihan perus. Bulbasaur. Sanotaan, että Bulbasaur on A-tier. Ivysaur. No Ivysaur on kans A-tier. Venusaur. No Venusaur on kans A-tier. Charmander. No kaikkihan nyt tykkää Charmanderissa. Laitetaan koko evoluutiolaini S-tieriin, koska mä tiedän, että kaikki tykkää siitä. Squirtle. No A-tier. Ei ku S-tier. S-tier. Wartortle. Mä itse tykkään, mut en ihan niin paljon kuin Squirtlesta. Ja Blastoise on kans S-tier. Itse asiassa mä laitan Venusaurin ja Bulbasaurin kans S-tieriin. Caterpie. Ihan huonoa. Joku mato. Metapod! No Metapod olisi vähän parempi, se voi käyttää Hardenia, niin sit tulee tosi kova. Butterfree! No kuten mä oon sanonut mun aikaisemmissa openingeissa, niin Butterfree on aika hyvä Pokemon. Mä laitan sen A-tieriin. Weedle! Toinen mato! Hyi! Kakuna taas laitetaan C-tieriin. Oikeastaan mä tykkään Kakuna designista vähän enemmän kuin Metapodista, vaikka se ei oo mikään fan-favoritti. Mä laitan sen B-tieriin. Beedrill! No Beedrill on ampiainen ja mä en tykkää ampiaisista, joten laitetaan se D-tieriin ihan vikaks. Pidgeotto! Pidgey! Pidgey on C-tier, Pidgeot C-tier, Pidgeotto B-tier. Ei mikään paras Pokemon, mutta ihan ok. Rattata, Rotta. No siis, ite en tykkää, mutta Ratikate on kyllä S-tier. Sparrow, no tää on vaan siistimpi Pidgey, eli laitetaan B-tier ja Fearow. No Fearow on vaan huonompi Pidgeotto, ja mä oon nyt laittanut nää vähän päihin pyllyä. Piti uudelleen järjestellä. Ekans, jos et tiennyt, niin tässä Samppa Jamppa Tip of the Day. Ekans on Snake väärinpäin, eli Snake tarkoittaa suomeksi käärmettä. Hauska fakta. Ihan vaan ton faktan takia B-tier. Arbok, se on Cobra väärinpäin. Samppa Jamppa Tip of the Day 2. Laitetaan se A-tieriin, koska se on vaan parempia kanssa. Pikachu, no kaikkihan tykkää Pikachusta. Raichu, huonompi Pikachu. Vaan mun mielipide. Älkää suuttuko YouTube, please. Samppa Jamppa Nation. Tää on vaan mielipiteitä. Sandshrew B-tieriin. Sandslash me laitetaan A-tieriin. Nidoran. C. Nidorino. B. Nidoqueen. B. Nidoran. Miespuolinen. Ja tässä ei ole mitään seksismiä meneillään, vaan tää vaan designi on parempi. Paljon parempi. Jigglypuff. Jigglyotto. Ihan ok. Vulpix. Vulpix on aika hyvä. Ninetales. No Ninetales on S-tier. Jigglypuff 2. C. Ja Jigglytuff. En tykkää yhtään. Sorry. Zubat. No laitetaan Zubat S-tieriin. No se on niin klassikko Pokemon. Ja Zubat 2. Kans S-tieriin. No ei, se on Golbat. Oddish A-tier. Gloom A-tier. Vileplume S-tier. Parasect C. Parasect 2 S-tier. Venonat. Aika hyvä. Näyttää vähän haisulilta muumeista. Ei vittu, kopira. Venonat. Ihan hyvä. B. Venomoth. Ihan ok. Diglett S-tier ja Dugtrio S-tier. Meowth S-tier. Persian en tykkää niin paljon kuin Meowthista, mut meh. Psyduck. No Psyduckhan on kaikkien lemppari. Ja Golduck.
on tosi hyvä. Mankey, no Mankey on aika siisti, laitetaan B-tieriin. Primeape, A-tier. Banette, S-tier. Joo, toikin tonne vaan. Poliwhirl, ihan ok, laitetaan tonne. Poliwag, Poliwhirl, Poliwrath. CBA, ABC, CBA, Abra, A-tier. Kadabra, A-tier. Alakazam, S-tier. Machamp, Machoke. Machamp, Berloom, A-tier. Whippinbell, S-tier. Whippinbell, ison evoluutio, en muista nimeä, sorry äijät, A-tier. Tentacool, B-tier. Tentacruel, A-tier. Geodude, C-tier. Graveler. Se voi käyttää Self-Destructin Pokemon-peleissä, niin S-tier. Muistakaa myös subata ja painaa kello tästä videosta, koska vaan 50% teistä on subannut mun kanavan. Mitä? Siis mitä? Golem, B-tier. Rapidash, A-tier. Rapidash 2 A-tier. Slowpoke, no Slowpokeista tykkää kaikki. Slowbro, no se on bro äijä. Magnetit on tyhmiä, ihan tyhmiä. B, mut Magnetron, S-tier. Farfetch'd, yksi parhaista Pokemoneista, mitä on ikinä tehty. Muistakaa liittyä Sampa Jampa Nation Farfetch'd Warrioreihin painamalla subscribeä ja hittamalla kelloa ja painatte sieltä kaikki ilmoitukset. Doduo, B, Dodrio, A-tier. Seal, se on hylje. A-tier, Seal ylempi evoluutio. Grimer, S-tier. Mach, Turbo S-tier. Chelder, ihan ok. Cloyster, S-tier. Ghastly, Haunter ja Gengar kuuluu kaikki S-tieriin. Itse asiassa mä laitan ne vähän tänne eteenpäin. No Ghastly ehkä. No en mä tiedä, Ghastly on ehkä A-tierin ekana. Ja Haunter tulee heti Gengaria ennen. Siirretään näitä vielä. Näin. Paljon meillä on jäljellä? Enää vain näin vähän, eli muistakaa tilata tää kanava. Ja jos ette muista, niin avataan tällä kanavalla 55 000 euron boksi täällä. Tää on Super Rare Misprint laatikko 2020 Championship Dex boksi. Täällä voi olla tosi rareja kortteja. Ja ensi viikolla kans on 1970-luvulta Gogo-availua ja Bakuganeja. Onyx on tosi hyvä, koska Brockilla on Onyx. Ja Brock on yksi mun lempipokemoneista. Drowsy, C, ei mun lempari. Hypno, A-tier. Krabby, tykkään ravuista, maistuu hyvällä. Kingler, Krabbin laitetaan vierekkäin. Voltorb, se on vaan pokepallo. Ehkä tylsin design ikinä, mutta se näyttää silti ihan hyvältä, koska Pokemon osaa designaa kaikki hyvin. Execute, A-tier, Executor, pitkälle tänne A-tierille. Alolainen Executor on tosi hyvä, sillä on tosi pitkä niska. Cubone on S-tier, Marowak on kans S-tier. Hitmonlee, A-tier, Hitmonchan, A-tier. Lickitung, A-tier. Koffing, eikö ollut hyvä impressio? Weezing, A-tier. Rhyhorn, A-tier. Sinne vaan. Check it sinne. Ei tässä laitetaan tää B-hen. Tangela, A. Kangaskhan. No Kangaskhan on tosi hyvä. Horsey, A. Seahorse, S. Goldeen, S. Ja näin. Staryu, S. Starmie, S. Koska se Misty käyttää niitä ja Misty on kans yks mun lemppareista. Mr. Mime, S. Scyther, tosi korkealla ässään. Tää on tosi siisti Pokemon. Jinx, D. Electrike, A. Magmar, B. Pinsir, A. Tauros, A. Magikarp, S-tier. Gyarados, S-tier. Lapras, A-tier. Ditto, S-tier. Tosi siistiä, se pystyy muuntautumaan. Tip of the Day 3. Ditto pystyy muuttumaan miksi vaan Pokemoniksi. EV, A-tier. Vaporeon, A-tier. Jolteon, S-tier. Flareon, A-tier. Vaporeon, S-tier. Porygon, S-tier. Omanite, S-tier. Boom. Omavrath,
S-tier, Kabuto, S-tier, Kabutops, S-tier, Tyrannosaurus Liito Rex, S-tier, Snorlax, S-tier, Articuno, S-tier, Zapdos, S-tier, Moltres, S-tier, Dratini, A-tier, Dragonair, S-tier, Dragonite, S-tier, Mewtwo, tosi siisti Pokemon, eiks niin? S-tier ja Mew, viimeinen Pokemon, A-tier. Tässä on mun tier-listi. Kommentoikaa, että mikä on teidän lempi Pokemon. Muistakaa supata tää kanava ja tykätkää tästä videosta. Jos te ootte eri mieltä, niin jätkää alas kommentteihin, että mitkä on teidän lempi Pokemonit First Generationista. Ja lisää tierlistejä tulossa. Otetaan seuraavaksi Second Gen Pokemonit. Ja laittakaa kommentteihin myös, että millaisia videoita haluatte nähdä ja mitä unboxauksia haluatte nähdä tällä kanavalla. Se on Samppa taas tässä. Ja pysykää gamereinä Samppa Nation. Woo!